wore new underwear, they blew, and I wore them just the other day. Love, you know I'll fight for you. I left on the porch light for you. Whether you are sweet or cruel, I'm gonna love you either way. Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, cause I, oh I can go. Yo, any moikka. Siis mä järjestin tän arvonnan kaikille teille ihanille, myös siellä ryhmintäkänä stalkkaaville ja kanavaani sekä videoitani katselleille rakkaille ihmisille. Siis joo, mä oon juuri päässyt 190 suppaajaan ja mä oon oikeesti niin innoissani. Ja elikkä toivottavasti kaikki nyt varmasti on kuulolla, koska mä arvon 2 spetsiä. Mulle tosi rakkaita. Ja nää on siis molemmat vanhoja petsiä ja melko hyvässä kunnossa. Ja tässä ne on. Tää liilasilmäinen liito-arva. Ja se on mulle tosi tärkeä. Ja niin myös mulle tosi rakas on tää ihana pupu. Ja mä en tolkaan halus antaa niitä näitä pois, mutta jonkun nyt piti valita. Joten jos sä voitat nää, niin pidä näistä tosi hyvää huolta. Koska jos et, niin mä tiedän missä sä asut. Tää en oikeastaan en. Siis, ensimmäiseksi tullut saa valita minkä ottaa. Ja sitten se, joka tulee toiseksi, saa sitten sen joka on jäänyt. Ja arvontatavat on helpot. Voin yksi arpa. Ja kerro kommentilla mikä on kestossa parhain asia. Ja suppaa mut, jos et oo vielä ehtinyt. Ja laita tumput ylös tälle videolle. Ensimmäisen palkinnon saajan nimi tiedetään kuulosta. Ja toisen palkinnon saajan mä valitsen jonkun sanomasta kesän parhaasta asiasta. Joten älä unohda mainita sun kesässä parasta asiaa.